Tässä on Igor ja tämä on ensimmäisen maailmansodan linnoitteet Suomessa YouTube-kanava. Tässä jaksossa me ollaan erittäin harvinaislaatuisessa paikassa, nimittäin tämä ei kuulu mihinkään numeraalisesti mihinkään tukikohtaan, vaan tämä oli ennen kuin niitä ruvettiin rakentaa, niin tämä rakennettiin vuonna 1914. Tässä jaksossa me ollaan Länsi-Herttoniemen Redutissa. Jos olet uusi kanavalla, niin tilaa ja tykkää, jos olet kiinnostunut aiheesta. Mä kuvaan kaikki ensimmäisen maailmansodan pääkaupunkiseudun linnoitteet ja muuta. Ei muuta kuin mennään. Sieltä näkyy, missä me ollaan, Siilitien puolella, Siilitien Herttoniemen välimaastossa. Ja Länsi-Herttoniemen redutti näkyy heti tässä korkealla mäen päällä, joka on tyypillinen ensimmäisen maailmansodan venäläisen tukikohdan sijaintipaikka. Vautsi! Eli mäen päällä nähdään tämmönen tällainen redutti, vautsi, ja tämän pääsee sisälle, niin ymmärtää rakenteen tarkoituksen. Ja muoto selkeytyy. Me ollaan ulkoisella linjalla tässä nyt. Me ollaan täällä huipulla, Länsi-Herttoniemessä huipulla, nimittäin Rajakallion redutissa. Tämä on rakennettu vuonna 1914. Ja tämä kuuluu vuoden 1914 maarintaman linnoituslaitteisiin. Tämä on 1914 vuoden yleisin kenttälinnoitusvaiheen rakenne, eli se on maalla ja hiekalla peitetty kivivalli. Vallin sisäpuolella korkeus on 1,5-2 metriä ja joissain kohti on näkyvissä myöskin ampumakorokkeita, eli niin kutsuttuja fire steppejä. Ja eräissä kohtia tämä on myöskin täältä löytyy maahan kaivettua hautaa. Ja nimitystä redutti käytetään korkean mäen huippua kiertävästä yhtenäisestä tai useammasta vallista koostuvasta kehästä. Vallit kohoavat rintamapuolelta katsottaessa yleensä mäen reunaa myötäileviksi ruohottuneiksi rinteiksi. Vallin suojapuolelta sen sijaan löytyy noin 10 metrin välein pieniä poikkivalleja ja traversseja. Traversien ja poikkivallien tarkoitus on ollut suojata sotilaita mahdollisilta sirpaleilta ja muilta uhilta. Esimerkiksi jos sotilaat valtaavat osan redutista, niin pystyy vielä hyödyntämään näitä suojavalleja ja traversseja. Näitä traversirakennustapaa on jatkettu kuitenkin läpi ensimmäisen maailmansodan rakennusvaiheiden 1915-1918 saakka. Ja niitä löytyy mun kanavalta reilusti, jokaiselta tukikohdalta melkeinpä. Toisenaan on asemien taakse rakennettu sisempi valli, jonka päällä me nyt seistäänkin itse asiassa. Ja tämä valli suojaa sitten kivärimiesten selustaa. Täällä on myöskin rakennettu kuoppia konekivääreitä varten ja osin ne on sitten vahvistettu kivillä. Tällainen rakennustyyli löytyy taas Ruskeasuolta, ei välttämättä täältä. Tämä on uniikki siksi, koska tästä rakennustyylistä luovuttiin 1914 lopulla. Tämän rakennusaika oli kesällä 1914 ja vuoden lopulla päädyttiin rakentamaan ihan erilaisella rakennustavalla, joista mukana on sitten reilusti siitä todisteita ja kuvausmateriaalia. Eli hajautetulla rakennustyylillä ja sitten tuli betonit tueksi ja jne. Uudet puolustusrintamat oli jo sijoitettu paljon kauemmaksi kuin tämä vuoden 14 vuoden rintama. Niin, tässä on joku kuoppa, kato. Niin, ja tossakin on. Kyllä. Se on hyvä. Se, kaikki mitä mä puhuin, kun realisoituu nyt ehkä sullekin. Eikö tää ole sisävalli, minkä päällä sä kävelet? Tässä on. Joo. Ja tässäkin on tää. Konekivääriasema kivillä tuettu. Tavallaan niinku toiset, tästä on rakennettu tie läpi, mulle toinen puoli sit vallistuu itseasiassa tuolta, mutta metsikö. Toi on ihan hyvän näköistä.
tosiaan se näkyy aika hyvin, että tavallaan tässä on sitä kiveäkaan päällä. Kyllä. Hiekalla voi. Jep. Just niin kuin sanoit. Tässä pääsee. Tuli mieleen, mä otan voimailupisteen hoitaja. Oot joo. Kun sä kusipäät heittelee näitä lisäkiviä rotkosta alas. Joo. Täällä on ihan rakentunut ihan umpea tää. Ja tossa on varmaan tää pääty. Kannattaa varovasti. Aina kun löytyy tällaiset neliskulmaset nää. No, ne ei ole mitään vaan tahansa, että se on joku juttu. Joo, tossa se menee sellaisiin selkeisiin muotoihin. Tässä. Joo, täällä se menee. Tässä on niinku ulkoreuna. Täältä puuttuu sellaista vaarallisuuden tuntua, eiks niin? Wow! Tää on tällainen korkeus, ettei tää drone tarvitse. Tässä syy, miksi tää alun perin tää redutti rakennettiin tälle lokaatiolle. Tää on aika hienosti täällä korkeuksissa. Korkeuksissa, ja itse asiassa olisiko tonne suuntaan on juuri tuota ampuma, yksi ampuma suunnista. Eli toi näyttäisi olevan pohjoinen. Joku semmonen. Ei ihan pohjoinen. Tuolla on pohjoinen. Näin. Täällä nähdään itse asiassa ruohottuneita todisteita. Tossa on traversi itse asiassa, Ako. Tiedätkö? Eli tossa kun on taisteluasema ja tuolla on taisteluasema oikealla, niin niiden välissä on tommonen neliskulmanen, suorakulmion muotoinen juttu. Ja kun jengi on tuolla, jos tänne putoaa pommin noin turvassa, niin se, siksi se on semmonen aina hampaallinen. Tää ehkä vähän tää riitä kuvauksia. Otetaan tosta. Mulla on syvänne ampuma-aukko. Nice. Tässä on mun mielestä niinku ulkoseinä. Joo, kyllä. Juuri näin. Ja tämä kuvasinkin on lentoteitse. Miten tää niinku on aina mitään? Kyllä. Leijereittäin. Kiitos kun olit katsomassa tätä jaksoa. Tässä oli Rajakallion redutti, ensimmäinen maailmansota, Venäjä, tsaarin aikainen suurruhtinaskunta Suomi, Venäjä. Upea historian palanen tässä. Aika koskematon, ihmiset ei tiedä tästä laajasti. Jos tää on sulle ollut mielenkiintoinen, niin annatpas sieltä tykkäys vähintään ja tilaa kanava. Me nähdään seuraavassa jaksossa, missä mä kuvaan ensimmäisen maailmansodan kaikki linnoitteet niin pääkaupunkiseudulla ja lopulta koko Suomessa ja lopulta koko maailmassa. No niin, hyvä. Nähdään ja moi.